No niin, Niko, sitten aika mielenkiintoinen aihe. Mitäs vaaleissa tulee käymään, kun sulla on tosi paljon kompetenssia jopa ottaa tähän kantaakin, niin mitä kannattaa sitten seuraada silloin vaali-iltana? No, tässä on tietenkin galluppeja tullut matkan varrella, mutta Turussa kokoomus on yleensä vetänyt pari pinnaa korkeammalla kuin valtakunnallinen kannatus keskimäärin. Ja mä uskoisin, että voitetaan vaalit, saadaan hyvä paikkamäärä ja sitten semmoisia mielenkiintoisia juttuja, mitä kannattaa seurata, niin tietenkin sen lisäksi, että mikä näiden kärkiryhmien kokoomuksen ja SDPn paikkamäärä on, niin on mielenkiintoista vaikka kun Li Andersson jäi pois, niin miten vasemmistoliiton kannatus nyt menee ja varsinkin keitä sieltä tulee menemään läpi, koska nyt niitä ääniä on niin paljon jaossa, että sieltä voi tulla mielenkiintoisiakin nostoja. Ja sitten myöskin kun tässä vaalimatematiikkaa harrastaa ja vaalituloksia, niin miten tämän asukkaiden Turku sitten suhteessa vasemmistoliittoon suhtautuu, että monta kertaa sitten voi tavallaan mennä paikkoja hukkaankin, kun ollaan kahdella eri listalla sitten jollakin tapaa. Ja myöskin ehkä vihreitten PI Sofia Virta on semmoinen mielenkiintoinen, mitä kannattaa seurata, ja sitten perussuomalaisista Wilhelm Junnilla, että hienoa, että ollaan saatu muuttovoittoa näin ihan vaalien alla tämmöisistä merkittävistä haamuista Turkuun. Mutta joo, on ehkä semmoisia, että kyllä nämä niin kuin vaalit on henkilökeskeisemmiksi mennyt, että tällaisten henkilöiden on mahdollista niin kuin tavallaan hyvinkin merkittävästi vaikuttaa siihen listan lopputulokseen, jos se setti onnistuu. Ja sen takia mä olen meidän kampanjaan niin hirvittävän luottavainen, että täällä just pääministeri Orpo ja pormestari Arve on meidän kärjet täällä, niin siinä on niin kuin helppo, ja sitten me muut 98 ollaan siinä taustalla reippaina, niin ei sillä huonoa lopputulosta voida saada aikaiseksi. No Janne, millain vaaleissa sitten käy, että kuinka monta paikkaa me saadaan sunnuntai? Että se voisi olla 16. Joo, kyllä mä lähden samalla liikkeelle, että 16 paikkaa ja suurin ryhmä. Ja sitten sanotaan, että toi SDP on ihan kannassa 15, eli he kyllä voittavat, mutta niin paljon vähemmän kuin ennakoitu.